Terve! Nyt ollaan projektissa siinä pisteessä, että päästään aloittaa viimein noita turvakaarien tekemistä. Mulla on tässä AKK-säännöt printattuna ja moneen kertaan luettuna läpi. Tässä vaiheessa kannattaa viimeistään tilata kanava. Tässä tullaan esittelemään myös matkan varrelle sattuneet mokat ja sun muut ongelmat. Ainakin tuossa seuraavalla videolla mä esittelen jo yhden vähän isomman mokan, minkä mä tein, josta loppuviimein rahalla tietenkin selvisin. Aloitetaan tässä videossa tuosta perävahvistuskelkasta, mutta sitä ennen pari uutta hankintaa, mitä on saanut tehtyä tässä. Eli penkeiksi valikoitu tämmönen Sparkon malli, joka löytyi tuosta Autoracingiltä uutena. Mä etin näitä tosi paljon käytettynä. Mulla olisi kelvannut leimavanha penkkikin. Vaikka niissä leimat on vanhoja, mä oon ihan varma, että varmaan se turvallisuus on vielä kunnossa. Mutta niissä on semmoinen jännä juttu, että kysyntä ja tarjonta ei kohtaa ollenkaan, mikä vetää sitten käytettyjenkin tuotteiden hinnat aivan kohtuuttomiksi. Ja mun mielestä 10 vuotta vanhojen tuotteiden hinta, jos on vielä 70% uuden hinnasta, niin se ei ole millään tavalla enää kohtuullinen. Ja päädyin sitten siihen, että ostetaan sitten uusi, koska niitä ei vaan kerta kaikkiaan tunnu olevan. Ja sitten myös tykkäsin näistä rallityylisistä päätuista tossa, ja tää on aivan erittäin hyvä penkki. Mä tuohon listaan noin kulut, mä ihan tarkkaan muista mitä toi oli. Toi penkki oli muistaakseni vähän OVH-hinta, vähän reilu 400, ja sitten noi penkkiraudat, mitä mä luulin, että ne sopis suoraan Eneli 6. Ilmeisesti semmosia rautoja, eikö niitä sitten ole edes, mutta ainakaan Autoracingillä sitten kun kyselin perään, niin eivät edes mennä, että nämä on E36 kyllä sopivat, mutta näitä käytetään ja näistä sitten pitää joku moda tai joku oma kisko siihen, tai joku viritelmä, että saa sen penkin toimii siinä. Vyöt olisi nyt sitten siinä, ja oikeastaan mä tiedän, että mä olisin vähän ehkä joku sen 10 halvemmalla varmaan saanut aivan hyviä vöitä. Nämä oli joku 150 kappale. Halvimmat Sabeltin 6 vyöt ja myös Autoracingilta. Ja syy miksi sinne Autoracingille mä nyt menin, niin kun se sattui nyt olemaan tuossa lähellä ja mä pystyin koeistumaan niitä penkkejä ja näin, niin se oikeastaan ratkaisi sen. Nyt kun sitä putkea kerran on pikkasen ylimääräistä, niin mä tein jo valmiiksi tämmöisen koetaivutuksen sitä 4/5. Ja oikeastaan se pääkaaren mittailu, niin mä pystyisin tällä, mä oon teipit laittanut siihen sitä varten, että sitä näkee hyvin ton aloitus- ja ton taivutuksen aloituskohdan. Ja mä voisin tällä tavalla sen tohon mallailla ja piirtää tohon kattoon vaan merkin, mistä alkaa toi putki. Varmasti sillä tavalla selviämään tästä. Tai sitten mä vähän 3D:nä mallinnan tätä vielä tässä ja suunnittelen. Mulla oikeastaan ei ole vielä ihan ratkaistu, että vaanko mä tämän putken nytten, laittaisinko mä sen tämän etupuolelle. Mä oon nähnyt tossa jonkin verran näitä tehtävää niin, että se tulee about näissä koupeissa tohon kohdalle ja joillekin se jää aika alaskin tosta. Mä haluaisin ehkä täältä sen mahdollisimman lähelle tätä kattoa, jotta sitten kun tosta taas menee se oviputki ja siitä mahtuisi, kun mulla on ne läppäpenkit, niin jotta siihen oikeasti saisi sen vinotuen. Mahdollisesti tässä sillä ei oikeastaan, sen verran mä katsoin sitä penkin paikkaa, että ei oikeastaan väliä, että se mahtuu ihan hyvin tässä etupuolella kyllä olemaan. Eikä se paljon niin kuin enempää. Tuonne ylemmäksi sen saa nousemaan, mutta kuitenkaan sitä ei niin kuin lähemmäksi tätä reunaa sitä ei silti saa. Liekö sillä niin väliä sitten. Siinä olisi nyt koetaivutettu putki laitettuna siihen paikkaan, missä suurin piirtein pääkaaren pitäisi mennä. Ihan vähän mä voisin nostaa sitä vielä ylöspäin tuosta
teipillä mä merkkasin kohdat, missä on taivutuksen aloitus ja lopetus. Eli nyt merkkaamalla tohon kohtaa kattoo pisteen ja sitten mä mittaan sen tuohon keskikohtaan, niin mä voisin putken taivuttimella tehdä ton taivutuksen. Toki tässä ei nyt ole yhtään toleranssia, eli se on aivan kiinni. Mutta nyt varmaan uskallettaisiin ton perusteella jo tehdä ensimmäinen taivutus. Ne keksii kaikkea uutta tekemistä kuitenkin ennen, mitä pitää tehdä. Ja pääkaari kun tulee tähän sillä jalalla kiinni, niin täytyy oikeastaan ensin olla tämä jotenkin fiksattuna. Ja tästä näyttäisi siltä, että kun nämä on aika tervettä nämä nurkat, niin jos mä leikkaisin ton pois, tekisin ensin tähän kulmiin semmoset L-listat, jotka mä hitsaan kiinni ja sen jälkeen siitä sitten toi pohjalevy. Lähdin nyt tällä viisiin korjaamaan sitä, eli teen tommoset kulmalistat tohon ensin pohjalle ja tietenkin tähän liittäminen sitten on pikkasen vaikeeta, kun tuossa on tuommoista pokkausta, mutta tässä tapauksessa nyt ei välttämättä ulkonäöllä ihan hirveästi ole merkitystä. Se näyttäisi nyt tolta, toi kulma vielä täytyy tietenkin tehdä. Tosta lähti ihan hienosti. Se ei tarvitse kuin pientä pintaruostetta, niin sitten alkaa roiskuu jo ihan huolella. Ja täytyy jotenkin varoa tuossa takana bensatankki. Pitää vähän katsoa mitä tekee. Nyt tuohon vain semmonen lappu. Vähän vaikeeta voi olla saada se muotoiltua tämän kanssa. Mä ajattelin, että mä vedän pienet viillot rälläkällä tohon ja sit vaan pakotan sen tosta nippuun, niin sit tulee ihan tarpeeksi hyvä. Lattiat tuli tältä takaa nurkista korjattua nyt. Mä tein 1,2 pellistä ensin tämmöset listat nurkkiin ja sitten vaan lappuun päälle. Ja totta kai ne pitää sieltä altapäin sitten vielä fiksata, että saa ton kynnyksen kuntoon, mutta ne on täältä päältä päin nyt korjattu. Ja nyt sitten pitäisi aloittaa toi perään vahvistushäkin tekeminen ja sen pitäisi olla sen peräapurungon etumainen kiinnityspiste pitäisi olla suurin piirtein tossa kohtaa, mihin tämä tulee, joten lähdetään siitä leikkaamaan. Sieltähän se lähti ja aika lailla oikeaan paikkaan meni, eli tuossa on tuommoista 2 jotakin, tiedä näkyykö, ne on niinku, no tuommoista kohoumaa, eli jotain hitsauskohtia. Ja aika lailla keskellä siinä pitäisi olla se paikka, mihin tulee se apurungon etumainen pultti. On vähän isona tota reikeä vielä. Nyt se näkyy tuossa vähän paremmin ja tohon olisi tarkoitus porata reikä. Sitten mennään semmoisella pitkällä pultilla läpi tai kierretangolla, johon toiseen päähän tulee sitten toi alapuolelta puristetaan kiinni tietysti se apukelkka, se apurunko ja tänne päälle. Tää nyt ei ole sitä oikeaa putkea, mutta hitsataan toi kiinni tohon ensin lappupäähän ja reikä siihen ja sitten pultilla läpi se tosta. Vedetään vielä saumat tänne ja sen jälkeen otetaan kaikki nuo muutkin pisteet ja yhdistetään tää rakennelma tosta putkella. Sitten sama juttu täältä takaa ja pitäisi jostakin tältä alueelta löytyä sitten ne taimaiset apurungon kiinnityspisteet. Ihan kohtuullisesti osuu tuohon oikeaan paikkaan, eli se pitäisi olla se pultti. Miten näkyy tässä? Eli tuossa missä tää T-haara tavallaan yhtyy näissä pelleissä. Yllättävän kauan se tuossa savua, se on jo useamman minuutin
noussut tuo kärry ja vasta seurannut, että mitä siinä tapahtuu. Ja otin jo vesiletkut valmiiksi ja on meillä tossa vaahtosammutinkin vieressä. Ja näitä kannattaa tosi tarkkaan kyllä katsoa. Tosi herkästi syttyy koko auto palaamaan. Semmonen 170 pitkä putki, 160 riittäisi tosi hyvin. Siinä on vähän ekstraa, saa tehdä sitten. No eipähän tuu ihan sitten putken reunaan ne hitsit. Varmaan kun mulla on ylimääräistä tätä 4/5 putkea ja se aika nätisti tähän niin kuin sopisi, niin taidan tehdä tän siitä. Eli tällaiset tulisi tänne. Tuossa olisi nyt nämä pätkät vähän ehkä ylimittaisia, mutta ei se haittaa. Toiseen päähän laitetaan tuosta 3-millisestä levy ja reikä keskelle ja siitä pultti läpi alas asti. Uusiksi meni tän osalta ainakin, että tällä konstilla kappaleesta ei vaan, niin kuin näkyy, niin sitten ei vaan tuu pyöreä. Vaikka niin olisi voinut olettaa. Mutta yksikään näistä ei onnistunut kunnolla, eli tehdään umpilevyt, kiekot, hitsataan ne kiinni ja sitten vasta lopuksi porataan ne auki tossa. Jos äskeinen yritys ei oikein onnistunut ja parempi vaan tuosta sapluunalla piirtää viiva ja manuaalisesti rälläkän kanssa kiertää se pyöreäksi ja toi hitsattaisi nyt tohon päähän. Eli siitä tuli tällainen pikkasen kuuma kappale vielä, mutta nyt siihen keskelle reikä ja se alkaisi olemaan sillä hyvä. Nyt on porottu läpi näistä peräapurungon etumaisten kiinnityspisteiden kohti ja se on ihan tuossa keskellä, missä nämä tämmöiset hitsit on laitettu. Siitä varovasti poraa vaan sen pellin auki, niin sieltä löytyy kierteet ja tosta piti hakea, se on semmonen erikois M12, mutta 1.5 nousulla, vähän erikoisempi hieno kierre. Ja tarkoitus on nyt, että siihen mä tämmöisellä pikkupulteilla saan asemoituu, näytän sen. Tuohon putken päähän on ilmestynyt reikä myös tässä välissä ja sit mulla on tää pultti tossa. Eli se on tarkoitus laittaa tosta läpi. Mä saan sillä asemoitua putket tonne. Ja vaan siksi aikaa kiinni täältä päästä, että mä pystyn sen häkin tekemään. Siinä on nyt kaikki 4 tehtynä, eli nämä on ne taaemmat, nämä lyhyemmät ja eteen vähän pidemmät ja reijät porattuna. Ihmeen vaikea jotenkin saada ihan keskelle porattua. Tässä on varmaan joku sorvi, mihin laittaa nämä pyöriin.
Sama juttu sitten tänne perälle, eli tuossa kohtaa pitäisi olla, kun mä poraan reijän läpi, niin tulla ne kierteet, ne taaemmat apurungon kiinnityspisteet. Okei, sinnehän se ruuvi meni. Pikkasen piti tehdä tällä tavalla tuolle ruuvin päälle. Tänne siis tuolta tulee alhaalta päin se varsinainen pultti, millä se peräapurunko on kiinni. Ja tämän idea tässä nyt ei ole muuta kuin saada tilapäisesti nämä asemoitumaan tuohon kohdalle. Ja en halunnut kierteitäkään vaurioittaa. Pikkasen tuli sivuun porattua tuo reikä, niin piti tämmöisellä jyrsimellä sitä pikkasen tuosta leventää. Ja nyt se siihen ottaa. Mä saan sen verran niitä kiristettyä. Mä teen tällä tavalla nämä muutkin, niin mä saan nämä asemoitua paikalleen. Ja toi kannattaa tosta hitsata kans kiinni sitten ennen ja tämä ympäri kans siihen. Putkenpätkät on nyt tiukasti tossa kiinni. On siis ruuvattu niillä lyhyillä ruuveilla sen verran mitä niitä kierteitä tosta näkyy. Kaikki on tossa tukevasti. Ja nyt tehdään se häkki tähän väliin ja sitten mä ruuvaan nää irti ja myöhemmin saa sen pitkän jonkun kierretangon sitten tuohon tilalle. Tältä se nyt näyttää tosta. Nyt tosi hyvät sovitteet tuli ja varmaan vähän alemmaksi laitan sen vielä tosta ja sitten heftaan kiinni. Sen jälkeen mä voin irrottaa tän ja hitsata loppuun pöydällä sen. Tässä vaiheessa täytyy tehdä tonne iskaritorniin vahvistukset 3 levystä, että saadaan nämä putket liitettyä ja yhdistysputki tehtyä tuohon väliin ja pakko tehdä pikkasen sapluunaa paperista, että osaan leikata. Eli tällainen 3 plootu, toki hitsataan tähän myös laput päälle. Se olisi kuitenkin kiinni tuossa tornissa, eli se voi tuolta takaa hitsata suoraan siihen tästä yhdistysputki tuonne toiseen torniin. Ja myös vinotuet tähän näihin putkiin. Tolleen sitä voisi kokeilla. Tohon taas tulisi tästä läpi. Sitten pääkaaren takatuenta. Tuli tehty aikanaan tämmönen oma särmäyskone, eli ihan yksinkertaisuudesta vaan lattarautaa ja käsivaralta sen terotin. Ja tässä on kaksi tämmöistä pyörätankoa hitsattu vaan lattarautaa ja sillä kun puristaa, niin toinen pääty meni ihan täsmälleen 90-seksi tosta ihan vähän toinen pääty. Jotain pientä feilua tossa on, ettei se aivan tarkka ole, mutta aivan riittävän hyvä tähän. Aika hyvin näyttäisi tuohon sopivankin. Vähän tuolta ehkä hion pois, että se istuu paremmin. Tästä sen voi hitsata kiinni ja tosiaan tähän semmoset levy päälle vielä, millä hitsataan tuohon umpeen, niin voisi olla aika hyvä. Tuosta alkaa nyt hahmottua, mitä mä tässä haen, eli tuosta tulee menemään vinotuet molemmin puolin
sama juttu identtisesti toiselle puolelle. Ja tää tämmönen rakennuslaaseri, tämmönen ristivyölaaseri auttaa pikkasen tässä katkaisuviivojen määrittämisessä. Muuten on pikkasen vaikea silmällä katsoa. Tässä on tullut testailtua, että mikä olisi paras tapa tehdä näitä notseja näihin putkiin. Ja tossakin näyttää, että aika hyvä sovittaja onnistuu saamaan pelkästään käyttämällä ihan rälläkään tämmöistä flat diskiä ja sillä vaan hiomalla. Eli ensin tehdään eli sahataan se tuohon kulmaan ja sitten vaan hiomalla. Niitä on olemassa monenlaisia työkalujakin ton tekemiseen ja miten sen pystyy poraamaan, mutta varsinkin tommoset erikoisemmat mutkat, niin ihan tosi hyvin toi laikka puree tohon putkeen ja se on oikeastaan aika helppokin sitten tehdä. Toi pitäisi pystyä jo hitsaamaan ihan hyvin tuohon. Alkaa tuo perään tuleva häkki olemaan tuossa muodossaan ja nyt mä uskallan varmaan avata tuolta noin heftit ja irrottaa sen ja pyöritellä tuossa pöydällä ja hitsata loppuun sen. Niin. Hiljalleen tuossa hitsaukset etenee ja ihan ok näyttäisi tuleva. Niin kuin näkyy, niin aivan just tarkkaan en millään saanut tehtyä noita sovituksia, mutta tuosta kun tuommoisen tekniikan opin, että pikkasen tuolla virralla pumppaa samalla ja aina syöttää lankaa silloin kun virtaa nostaa ylöspäin, niin pystyy hiljakseen mennä myös pieniä rakoja läpi, vaikka paras tietenkin olisi, että se olisi aivan kiinni. Se meni nyt sinne takaisin ja ihan hyvin meni paikalleen, vaikka vähän pelkäsin, että se voisi tuosta lämmöstä vähän vedelle, kun se tuossa hitsauksessa sai ihan huolella lämpöä. Ja ihan ok onnistui noikin. Ei nyt ihan jokainen saama aivan niin nättiä, mutta kyllä mä rakenteellisesti siihen nyt niin kuin ihan luotan, että se on hyvä. Mut joo, sitten jatkuu varmaan. Tonne täytyy laittaa ne
kaarien ne takatukien jalat, jotta mä voin tehdä loppuun ja ehkä lopullisesti laittaa noin paikalle. Kaikkea mä en viitti heti, kannatakaan vielä hitsata ihan lopullisesti kiinni, vaan heftaillaan paikalle ja homma eteen.